Siellä vähän jälkipeliin. Mä oon yrittänyt tässä katsellut, kun selkää tulee kättä. Joo. Mistä se kortti tuli? No joo, sitä vitu jälkipelistä. Joo. Taas katsotaan vitu. Joo. Mä huusin jo tossa. Samaan tää ulkomaalaistaustainen kaveri tulee joka tilanteen jälkeen jaloille. Joo. Niin sun tuolla. Onks toi 18? Joku tuolla. Ai, joo. Mitä siellä oli? Joku jälkipelijuttu taas. Joo, kun se tulee jalalle takaa, niin sit se vie Tönnysen jälkeen. Eikö toi on niinku ihan selkeetä niinku tämmöstä näkyy tossa. Paine vaan! Teet toi enemmän! Kiivaa! Ota se! Hyvä Janni! Äijä on päällikkö! Hyvä! Hyvä huuto! Hyvä Make! Kaikilla on äijä! Ota tästä! Pojat kestää siihen peliin sit saa. Martti jäljellä. Meillä menee nyt niinku tuohon. Tässä. Tappelu on vähän liikaa. Joo, nyt. Se mikä on hyvä. Syötty niinku. Se mikä on Rauhaa! Meillä on jalkaa enemmän, ihan selvästi. On joo, ei ne jaksa Meillä on jalkaa paljon enemmän. Ihan selvä. Niillä on massaa. Häh? Niillä on massaa. Ei, kädellähän se sut työs kumoo. No Ei sillä. Sitä mä messusin täällä. Olkapäällä saa työntää näin, olkapäätä, mutta ei kädellä. Mitä? Takapäin kintuilla. Niin tulee, takapäin koko ajan, kintuilla käsillä. No hyvässä salibändissä tuli riitaa, niin dumari sanoi noille, että menkää himaa tappelemaan. Mun mielestä siinä on asiallista, ei tarvitse pilata. Nyt on läpi. Onks me alkanut etäisyydet taas vähän venähtää? Otetaan vähän vauhtia pois ja mennään lähemmäs pallollista. Enemmän rakentamalla kuin juoksemalla. Niin. Kato. Hei! Ja vielä vasemmalla, heikommalla jalalla. Ei tainnut olla. Hyvä. Hei. Petteri, huuda vähän sinne, että vähän vauhtia pois. Me johdetaan etäisyyksiin vähän. Keskitytään niihin. Eiks niin? Ei oo enää kiire. Tiiviinä! Keskitytään peliin ja puhutaan pelin jälkeen. Nyt vaan loppupeli vittu tiukkaa pois. Ihan avopaikka. Ei se kerkisi. Yli oli! Make alakautta vaan. Lähelle palloa. Päästi vaan! Tuohi! Ei mene ohi! Hyvä.
Hyvä Make. Täytyy sanoa, että yllättävän hyvin on viihtynyt keskellä, mutta yleensä ei tykkää pelata siinä. Hyvä! Sinne ei ihan niin paljon joudu juoksemaan tuossa laidassa. Siinä pitää, siinä pitää olla fiksu koko ajan. Sähän oot. Sen takia sä tykkäät pelaa siinä, katsotaan. Ois nyt voinut edes nimellisesti antaa korttia, kun tulee vitosen sisällä päälle. Mun mielestä. Taasko? Kuka seuraava? Tähän tää menee, hei! Alkaa puliukalla käppy palaa vissiin. Noniin, asiallisesti. Se jannettaa. Lyhennetään peliaikaa, jos ei jaksa, hei! Asialinja vähän. Virrahtaa sekin. Mä voin ottaa se toisen, jos haluat kännykältä. Ei tässä ole väliä. Tää on tämmöstä Mä veikkaan, että tarvii sen tuen, kun täällä kuvaa, niin tää on vähän sellainen aaltoilee tää. Se on kyllä hyvä. No niin, ja lappuun lähtee taas vittu. Sukille tullaan takapäin. Koko ajan, hei. Ei oo kiva pelaa. Käsi taskulle vittu jo. Hyvä! Hyvä. Alle! Käty! Hyvä! Hyvä! Ei oo pakkia näköjään. Yksi on maalissa ja yhdellä on kenkä irti jalasta ja yhdellä on leuka auki. Ja... Tuli vittu aika hyvin se jaloista. Jalkapöytään osuma. Niin joo. En mä... Hyvä! Hieno torjunta! Nyt sattu kaikki. Lisää veskoi, hei. Ketä menee? Antti! Kolmas veska, hei jostain. Antti! Oh. Antti, meksä! Lopu! Tulos jo! Mä käyn hakee hanska. Täällä on hanskat, jos kelpaaks noin. Täällä on liivi. Sulla voi olla vähän syöminen.
Petter, oli se pakkina. Täällä kaikki. Nyt tulee kehtaisi tulla tuollaisessa ikässä. Sääret vastakkain. Ei kun napit edellä tilanteeseen, ei se sen kummosempaa. Jos mulla olisi ollut vanhat synnit, niin se olisi osunut ihan pikku suoraan suojaan. Mulla olisi ollut ne sulle ehkä ne. Sitä on nyt turha spekuloida. Tää olla nää, missä vilkat topattuu. Hyvä Petteri! Rauhoita! Ei oo kiire! Pelaa takas, Make! Takas vaan, hyvä! Rauha, kiire pois! Maalivat mehän maalille! Maali paina ite vaan! Laita, sinne vaan. Hieno maali. Joo. Pallo keskelle, aikaa on! Täytyy alkaa ottaa enemmän noita kylmäpusseja kaikki. Matta duunista jotain Pystytkö duunista lainaa Joo, jotain? ja Matta siderullaa. Joo. Näköjään sitä tällaista. Ota haarmu. Vanha Jofa, missä on toi leukasynti, häh? Mä just sanoin, että ei kun me kannata ruvetakaan saatana laihduttaa, mä rupean syömään pizzaa. Pärjää noissa tilanteissa. Tuosta se nyt oikein heitteellä. Nyt on piirretty. Ihan se kuva, piirretty. Joo, joo. Ei, toi oli ihan puhdas. Ei tossa ollut. Joo. Noin se pitääkin mennä, että sä menet palloon. Jos sä työnnät selästä tai tai tuut napit edellä nilkoille tai astut jalasta pois kenkään, niin ei toi nyt... Jos 4 kenkää on irronnut tässä pelissä. Haluuks joku muu? Kaikki, jotka on loukkaantunut, saa lihiksen. Joo. Haluuks sä?
joka peli ja odottaa sitä peliä, mihin ei tarvitse ottaa. Otaks tämän, mä menen soittaa suuta tonne. Sokkitolta toi jälkipeli tuossa, ne vaihtu maalivahkeja ja vaihtu mitä perkele. No mut siis tämmöstä tulee olemaan. Se on aina kova. Tää joutuu, että pitää sukkaan. Tämmöstä tulee olemaan. Ei siellä vaan kannata. Siellä pakko pitää tuolta. Mä dikkaan siitä, että me ei ainakaan niinku kunnan puolesta. Kuka laittoi